Saamen kansa, nyt heistä ei enää ollut olemassa. Kuvan pilakuvia lasten satukirjoissa. Tuntureilta vain, tuntureille saiva. Jutta pohjoiseen, painolaisten altaa. Kunnes poikkikin päivää, heitä ei ollutkaan enää. Kävin suomalainen katsomassa viimeisen tunturintaan. Ei oo kuulunut enää tontareita joikua, ei ole lo. Ainoastaan siellä sudet pulloi ja niitä suojeltiin ja niitä varjeltiinkin. Niille saamen kansan porojakin ruoksi annettiin. Ja minne kaivyivät muut saamelaiset, minne katos näin heidän kulttuurinsa. Ja missä kaikki porot kysy saksalaiset, hekin joutuvat turvautumaan säilykepunkkeihinsa. Eivät eläneet nuut saamelaiset aina Helsingin Herran nuhteessa, vaan heidät tuomittiin, kun kansa nuokin muinoi. Ja koko Lappi ututettiin tekoaltaisiin. Ei oo kuulunut enää tontoreita joikua, ei ole ainoastaan siellä sudet pulloi. Nekin nälissään, kun porot jo loppuivat. Ja Turujärvellä haunen näistä ne tappelivat. Nytpä hieman näin jälkiviisautta. Ei saamelaisten, vaan suomalaisten. No heidän oikeuksiaanko
yläpuolelle sitä lasketaan. Eikä Kemin yläpuolelle sitä lasketaan. Eikä Kemin yläpuolelle sitä lasketaan. Hei loinaan, hei loinaan, hei loinaan, hei loinaan, loinaan, hei loinaan, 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 hei loinaan. Eikä Kemin yläpuolelle sitä lasketaan koon. Nuolu johtanne, nuolu oinanle, ole joloin luuluna, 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 ole joloin luuluna. Kohteen mun stora kaukokin ja oinen ja